Niin, yksi sellainen ihan selkeä ratkaisu voisi olla 6 plus 6 plus 6. Ja olen itse monesti sanonut, että kun puhutaan paljon niin perhevapaista ja isän mahdollisuudesta osallistua siihen niin kuin lapsen elämään, niin meillä on siihen ratkaisu olemassa, mitä Ruotsissa hyödynnetään, käytetään, mut ongelma ei ole niinkään, etteikö sitä ratkaisua ole olemassa, vaan ongelma on se, että ei ole tahtotilaa tehdä tätä eikä ole riittävän suurta rohkeutta löytynyt. Ja tässä asiassa mä toivon ja katson myös aika suoraan omaa puoluettakin kohtaan, että kyllä sosiaalidemokraatit yhtä lailla kuin aikanaan ovat isoja asioita yhteiskunnassa saaneet aikaan. Ja aikanaan varmasti niihinkin on ollut paljon kritiikin paikka ja ei ole sillä hetkellä ehkä ihan ymmärretty, että mikä on niin kuin peruskoulun merkitys ja tarkoitus, mutta se arvostus tulee myöhemmin ja mä toivon, että 2010-luvulla meillä on myös sellaisia rohkeita päättäjiä, jotka ajattelee visionäärisesti, että miltä asiat näyttäytyy 20-30 vuoden päästä. Onko niitä tuolla hallituksessa nyt? Niin, no meillä on tässä nyt iso myös näytön paikka oppositiopuolueena, että mä uskon. Ja mun mielestä niin kuin demareilla on aikaa nyt eheytyä, jos voi käyttää näinkin radikaalia sanaa ja kirkastaa sitä omaa viestiä. Nämä on just ne kysymykset, tasa-arvo, niin kuin perheiden tukeminen siinä, että on mahdollisuus osallistua sekä perhe-elämään että työelämään ja viedä myös semmoinen tasa-arvoajattelu tälle vuosiluvulle. Musta se olisi niin kuin äärimmäisen tärkeää, että me ei ainakaan saada siihen tyytyä, että jos muut on tyytynyt, niin kyllä me voidaan olla niitä suunnannäyttäjiä.